tuossa alhaalla näkyis. Juu, siinä näkyis. Niin mä voisin hoksasin. Se on vähän niinku videopeli. Morjesta, tervetuloa uuden videon pariin. Tultiin poikien kanssa tänne Niemisjärvelle, kun täällä on tämmönen... Onks tää vapapäivä? Eli täällä saa alle 18-vuotiaat ilmatteeksi kalastaa kello 9:03. Tännehän on kirjolohta. Kirjolohta näin pariin järveen istutettu, että kokeillaan saadaanko sitä ylös. Iskan. Ei oo mitään. Kato, sieltä tuli jo pikku kalkka. Sieltä tuli tommoinen. Saa hakkaa laamaa. Tosiaan ollaan täällä Evolla, Hämeenlinnan Evolla Niemisjärvellä. Ja tässä on tämmösiä pikkujärviä, niin tässä on 3 kappale. Tai sitten on vielä lastenlampi tuolla erikseen. Sinne on ikäraja 12 vuotta. Kesällä täällä on joskus tullut kans oltua. No viime kesänä ei käyty kuin kerran siellä
kun täällä oli lastenpäivä kanssa. Ja silloin vanhin poika sai yhden kirjolohen ylös. Tää on kyllä paikkana ja hieno ja täällä on tämmöisiä nuotiopaikkoja ja laavuja sitten, missä pystyy paistamaan makkaraa ja evästellä. Käytiin kanssa äsken tuossa syömässä. Kyllä siellä porukkaa oli ihan kiitettävästi. Täällä kaikista Taimane järvi täällä, niin täällä ei hirveästi porukkaa ole. Tuolla on tuommoinen kallio ja sieltä löytyy myös laavuja, nuotiopaikka ja sitten tosta. Tuolta kun tulee, niin tuolla on tuollainen hieno silta ja siellä on myös nuotiopaikka. Tästä tuli viime kesänä, kun oltiin, se oli se lasten vapapäivä, niin tuli ihan hyvin lohta. 3 kertaa oli kiinni ja 1 saatiin sitten ylös. Kello on 3 ja nyt tää lasten ilmaisjuttu loppuu. Yhtään kalaa ei saatu. Saatu, että lähdetään kaupan kautta kotiin. Ja nuorimmaisen meillä vähän hermo meni taas. Käpi palaa suoraan, mutta kun ei kalaa tuu. Toi tuolla, joka tulee. Toi noin. Tää oli vähän kiukkusena siitä, kun ei kalaa tuu. Kokeilla. En suosittele. Ei suosittele. No, jää sitten seuraava kerran taas kotia, kun lähdetään kaalla. Ei, ottakaa pulkka ja mä veen kaikki. Ota se on nyt toinen. Onni saa vielä. Joo. Me lähdetään autolle ja kotia kohti. Muuten kyllä ihan mukava reissu oli. Tuossa sain yhden miehen kanssa juttelin, niin se kuuluu yhteen paikalliseen kalastusseuraan. Katsotaan, jos liitittäis kanssa pojan kanssa jäseneksi. No niin, kiitos kun katsoit videon ja nähdään taas ensi viikolla. Se on morjesta.